Kiitos puheenjohtaja ja hyvää Lapeväki. Aihe kohti lasten nuorten perheiden palvelujen kokonaisuuden johtamista on tosi haasteellinen ja sitä voidaan tarkastella hyvin monesta näkökulmasta. Sitä voidaan tarkastella siitä näkökulmasta, että mitä kaikkea tähän lasten perheiden, nuorten ja perheiden palvelujen kokonaisuuteen, mitä kaikkia palveluja siihen kuuluu. Toisaalta sitä voidaan tarkastella myös siitä näkökulmasta, että tämä kokonaisuutta johdetaan siis paikallisesti, maakunnissa ja kansallisesti kokonaisuutena. Ja ehkä sivua näitä kaikkia. Tämä on tämmöinen alustustyyppinen puheenvuoro, jossa on sitten jotakin, yritän muodostaa jo kokonaisuutta. Ensinnäkin tarkastelemalla lasten, nuorten ja perheiden palvelujen niin kuin tätä kokonaisuutta ja sitten tätä kokonaisuuden johtamista. Katson tätä kuntaa, maakuntaa ja palvelujen yhteensovittamista siinä. Esimerkin otan sitten tästä palvelujen yhteensovittavasta johtamista, jota olen itse tutkinut ja kehittänyt. Ja nyt kun käytän tätä yhteensovittavaa johtaminen, niin tai yhteensovittava termiä, niin se on vastaava termi kuin integraatio. Se vilisee varmasti rinnakkain nämä kaksi asiaa puheenvuorossani. Ja sitten jotakin ajatuksia tästä kokonaisuuden johtamisesta. Mutta ilman, että me tarkastellaan kaikkia niitä palveluja tai nähdään, että minkä tyyppinen kirjo on lasten, nuorten ja perheiden palveluja tässä kokonaisuudessa. Niin tähän yhteen kuvaan olemme yrittäneet kiteyttää sitä, että tätä moninaisuutta. Tätä moninaisuutta tai näitä palveluja tuottavat hyvin monet tahot. Siellä on kunta. Sote-palvelujen lisäksi kunnan toimialat, eli kulttuuri, liikunta, opetus. Siellä on myös tämä yhdyskuntasuunnittelu, siellä on myöskin niitä valtion erilaisia viranomaistoimintoja ja niin edelleen. Eli tämä palvelujen kokonaisuus on hyvin heterogeeninen. Ja nyt, jos ajatellaan lapsia ja nuoria, niin he myös sitten, tämä kirja lisää sekin, että tämä lasten ja nuorten palvelut vaihtuvat sen myötä, kun he kasvavat ja kehittyvät. Ja aina näissä saumakohdissa tai siirtymäkohdissa tulee sitten se pelko siitä, että jotakin näistä palveluista, jotakin katkoksia voi muodostua näihin palveluihin. Ja nyt kun ollaan huolissaan siitä, erityisesti sote-teksteistä lukee, että 10%, niin kuin edellisessäkin, eli Voipio Pulkin esityksessä tuli, että 10% käyttää paljon palveluja, ja ollaan huolissaan, että miten tämä integraatio toteutuu. Ja nyt jos ajatellaan tätä lastenpalvelujen kirjoa, niin sama huoli, jos ei suurempana voida nähdä myös tässä lasten, nuorten ja perheiden kohdalla. Aha, tässä tämä tekniikka. Eli kun puhutaan sitten tästä, tarvitaan sitä yhteensovittamista ja myöskin tässä alueuudistuksen yhteydessä on nähty, että asiakkaan tarpeisiin perustuva sosiaali- ja terveyspalvelujen yhteensovittaminen on keskeinen keino. Eli siinä parannetaan palvelujen yhdenvertaisuutta ja se järjestää ne kustannustehokkaasti ja vaikuttavasti. Yhdistää eri sote-ammattilaisten osaamista, palveluita ja toimenpiteitä joustavasti, jotta asiakkaan tarpeita voidaan niin kuin nähdä kokonaisuutena ja tieto siirtyy sujuvasti toimijoiden välillä. Ihmiset myös siirtyvät joustavasti asiantuntijalta toiselle ja saadaan parempi kokonaiskuva ja vältytään päällekkäisiltä toimenpiteiltä ja jonottamiselta. Asiakas saa vaikuttavia ja oikea-aikaisia palveluja ja lisäksi palvelut ovat tehokkaasti ja taloudellisesti järjestettyjä. Ja jos ajatellaan, että mitä tällä yhteensovittavalla johtamisella tavoitellaan, sillä tavoitellaan tätä hyvinvointi- ja terveyserojen kasvun taittumista, huolen tunnistamista varhain, painottamista ehkäisevän ja edistävän toimintaan ja vaikuttavien menetelmien löytämistä ja käyttöä ja niiden parempaa osuvuutta tarpeisiin. Myös saatavilla olevien voimavarojen tarkoituksenmukaista käyttöä, eli tämä alueen voimavarojen varoja yhdistetään ja sitoudutaan yhteisiin tavoitteisiin. Myös palvelujen yhdenvertaista saavutettavuutta ja laatua. Se saavutettavuus sisältää erityisesti lasten, nuorten, perheen kohdalla myös se, että ne palvelut ovat saatavilla lapsen ikä- ja kehitystaso huomioiden tai se
neuvonta ja myöskin se tieto. Ja myös sitten soten ja kuntien ja muut kumppanit kykyä toimia ja uudistaa toimintaansa niin kuin proaktiivisesti. Tämä on hyvin suuri tavoite siinä mielessä, että jos ajatellaan tätä tiedon saamista ja tiedon käyttöä myös tulevaisuuden ennustamiseen. Eli yhteensovittavan johtamisen tulisi luoda edellytyksiä näiden tavoitteiden saavuttamiselle. Ja sitten ketä tämä johtaminen koskee? Ja, eli kaikkia niitä toimia, jotka eri tehtävissä toimivat johtajat edistävät EDM-tavoitteita. Johtajat voivat edustaa palvelujen järjestäjää, tuottajaa, ja tuottajalla on julkinen, yksityinen, kolmas sektori sekä myös ammattilaisia. Siis eri tehtävissä toimivia ammattilaisia ja myöskin heidän perheitään. Ja jos ajatellaan tässä yhteensovittavan johtamisen yksi perusajatus on, ja se toistuu täällä matkan vaarella, on keskeistä on yhteisiin tavoitteisiin sitoutuminen. Ja vaikka keinot tavoitteen saavuttamiseksi voivatkin vaihdella voimavarojen mukaan. Ja tässä, kun yhdenvertaista saavutettuja laatua tavoitellaan, niin jokaisella tässä noin vertikaalisessa suunnassa on oma tehtävänsä. Jos ajatellaan lapsia, nuoria ja perheitä, niin ammattilainen sovittaa tuen ja palvelut yksilölliseksi kokonaisuudeksi. Kullakin lapsella ja perheellä voi olla se oma kokonaisuutensa. Ja tämä on huomioitava siitä, että koska ei ole mitään standardia kokonaisuutta, vaan se kokonaisuus vaihtelee heidän kohdallaan. Mutta jotta sitä pystyy kivuttomasti, helposti muodostamaan sitä kokonaisuutta, täytyy olla tietyt sovitut periaatteet organisaation, toimintayksikön, maakunnan ja valtakunnan tasolta. Eli ohjausjohtaminen varmistavat yhdenvertaisen edellytykset ryhmätasolla, kun taas ammattilainen varmistaa sen kokonaisuuden asiakastasolla. Eli on olemassa ne voimavarat ja järjestäminen, yhteiset toimintatavat ja prosessit kaikilla näillä yhdyspinnoilla. Ja jos ajatellaan sitä kokonaisuuden johtamista, niin tähän on kiteytetty oikeastaan kaikki ne asiat, mitä siihen johtamiseen liittyy. Johtaminen tarvitsee, johtamisella on tietty päämäärä, eli niiden tavoitteiden saavuttaminen. Jotta sitä saavutetaan, täytyy olla organisaatio, jossa jaetaan voimavarat ja vastuut. Eli on olemassa se henkilö, voimavarat ja vastuut, joka tekee sen. Ja päämääränä on tämä lapsen nuoren hyvinvointi ja terveys, ja siihen voidaan päästä, jos lapsen ja nuoren kasvu ja kehitys on lapsella on ja nuorella on terve kasvu ja kehitys, ja hänen ympäristönsä tukee sitä. Eli lähiyhteisö ja ympäristö, eli perhe ja sitten se, missä hän lapsipäivänsä viettää. Ja jos sinne tarvitaan apua, niin silloin sitä annetaan oikea-aikaisesti, ja ne edellytykset on olemassa, kun johtaminen tukee sitä. Tätä tiettyjen huolehtien siitä, että tasa-arvoisuus, lapsi- ja perhelähtöisyys tietoon ja tähän lapsen oikeuksiin perustuva toteutuminen toteutuu. Ja tässä erityisesti katsotaan sitten, että on varmistettu tämä lapsen palvelujen yhdenvertainen saavutettavuus ja korkea laatu, huolenpito, osallisuushuolenpito ja turvallisuus. Ja tästä on sitten yksi palvelukokonaisuudeksista on sovittu. Ja nyt katselen tätä toisesta näkökulmasta, tästä oikeastaan tämmöisestä horisontaalisesta näkökulmasta, vaikka sekään ei ole ihan puhtaasti sitä. Tätä, ja tämä perustuu brittiläiseen laajaan vuonna 2004 käynnistyneensä hankkeeseen, joka edelleenkin ilmeisesti voi hyvin ja syventyy. Tämä on Tony Blairin aikana pistettiin toimeen laki, esimerkiksi Children Act, johon on pohjautunut sitten tämä kokonainen kehittämistyö. Ja tätä olen hieman muokkailu. Ja siellä on ytimessä tämä lapsen nuoren terveys ja hyvinvointi, ja siellä on se kehitysympäristöt, vapaa-ajan yhteiset perhe. Ja siellä on monta kerrosta. Siellä on se palvelujen yhteensovittaminen yksilökohtaisesti, joka on sen asiakkaan kanssa työskentelevä, lapsen nuoren perheen kanssa työskentelevä, muotoutu yhteen. Siellä on ne yhteensovitut toimintaprosessit, yhteensovitut strategiat
ja sitten on tämä organisaatioiden yhteistoiminnan hallinnointi ja tähän lisättynä vielä tämä kansallinen maakunnan yhteistoiminnan ohjaus. Ja näitä käyn läpi tässä. Ensiksi tosiaankin se asiakastyössä tapahtuva se asioiden, se palvelu, asiakaskohtaisen palvelukokonaisuuden kehittäminen. Eli perustanaanhan on tietysti tämä asiakaslähtöiset universaalit palvelut, joista pääsee helposti tehokkaisiin kohdennettuihin ja erityis- ja erikoispalveluihin. Siellä palvelut sovitetaan kokonaisuudeksi lapsikohtaisesti. Siellä on moniammatillinen tiimi ja ylipäätänsä moniammatillinen työskentely. Ja palvelujen ehtona on sitten tietysti, että ne tuottaa osaava tehokas työvoima. Ja siellä on ne yhtenäiset periaatteet, joiden mukaan toimitaan, että se yhdenvertaisuus lapsissa ja nuorissa turvataan. Myös lasten, nuorten ja perheiden asiantuntemuksen hyödyntäminen ja mukanaolo on keskeistä. No sitten nämä yhtenäiset toimintaprosessit. Näitähän voi olla eri tasolla laadittuja, voi olla kansallisesti yhtenäisiä menettelyjä. Tämä on esimerkiksi lasten, nuorten tuen tarpeiden tunnistaminen, tiedon välittäminen, toiminnan arviointi, suunnittelu, hoito- ja prosessit, hoitoketjut. Näitä on myös meillä kansallisesti näitä asioita tehty. Sitten on tämä sopiminen näistä vaikuttavien menetelmien käytöstä alueellisesti ja paikallisesti. Sopiminen yhteisistä palveluprosesseista, yhteistoiminnan ja integraation lisäämiseksi. Ja tässä tulee tietysti nämä universaalit palvelut, muut peruspalvelut, varhaiskasvatus, oppilaitosten yhteistyö, erityis- ja erikoistason hoitoja muiden sektoreiden ja muiden tahojen välillä. Työskentely niin kuin, tulee tapahtua sitten niin kuin integroidusti ja lopputulosorientoituneesti ja liittyy henkilöstön osaamiseen. Ja myös tämä työntekijöiden että myös lasten, nuorten ja perheiden kokemuksen hyödyntäminen. Ja sitten näistä yhteensovitut strategiat. Näissä katsotaan, että kaikki paikallisia palveluja tuottavat kumppanit ovat yhdessä. On yhteinen kattava tietoon perustuva tarveanalyysi, suunnitelmien yhteensovittaminen ja budjetointi. Ja siellä sitten tässä yhdessä sovitetaan nämä voimavarat ja kohdennetaan nämä voimavarat, priorisoidaan ja tasapainotetaan kansallisiin ja paikallisiin tarpeisiin. Tässä tarvitaan tietysti yhteistyörakenteita, että on toiminta yli toimija- ja organisaatiorajojen ja palvelutarpeiden tunnistamisessa, palvelujen voimavarojen ja rahoituksen määrittelyssä. Ja keskeistä tässä on tämä sitoutuminen yhteisiin sopimuksiin, luottamus ja avoimuus tässä toiminnan tai suunnitelmien ja yhteistyön kehittämisessä. Jos sitten ollaan tällä organisaatioiden yhteistoiminnan hallinnoinnissa, jossa sitten voi olla niin kuin eri tavoin johdettuja organisaatioita. Nythän on sitten se, että kun lastenpalvelujen kokonaista johdetaan, sitä ei johda yksi johtaja, vaan sitä johtaa kukin sitten tietysti johtaa sitä omaa kokonaisuuttaan. Ja voi olla hyvin erilaisetkin tavoitteet, mutta niihin sitoudutaan yhdessä. Eli on kaikki on yhteistoiminta, tavoitteet ja yhteistyösuunnitelma tässä tällä organisaatioiden välisessä yhteistyössä. On varsinkin, jos hoidetaan lakisääteisiä tehtäviä, kuten maakunta ja kunta toteuttaa, niin ihan kirjallisia ja velvoittavia suunnitelmia. Ja voimavarat ja edellytykset sovitaan siitä, mitä tehdään yhdessä, säännöllinen seuranta ja myös tämän vertailun mahdollistava. Ja tässä avainasioita ovat, että organisaation ylin johto osallistuu tähän yhteistoimintaan. Se antaa sen mandaatin ja myöskin motivoi sitä henkilökuntaa. Eli tarvitaan myös semmoinen tehokas paikallinen johtaminen ja kaikki kumppanien täydellinen sitoutuminen. Selvät vastuut ja luottamus ja avoimuus. Ja maakunnan kohdalla voitaisiin ajatella, että siellä on nämä tehtävänä on järjestää säädöksiin perustuvat integroidut palvelut. Ja järjestäminen ja tarvittavat yhteistyörakenteet tarvitaan maakunnissa. Johtaminen, budjettiointi, voimavarat, toiminnan suunnittelu kokonaisuutena. Ja tämä kokonaisuus voi tarkoittaa sitä, että on
on yksi johtaja ja yksi budjetti, joka hallitsee sille maakunnan annettavaa lasten, nuorten, perheiden palveluja. Ja sitten on hyvin nämä tässäkin jo näissä kehittämisohjelmassa kehitettyjä näitä siltapalveluja, nämä palvelukokonaisuudet. Ja avainasemassa ovat myös tietotuotanto ja seurantajärjestelmät ja tämä sisäinen omavalvonta ja omavalvonnan suunnitelma tähän mukaan lukien. Avainasioita tässä yhteistoiminnassa, että kaikilla toimijoilla on yhteinen tilannekuva, tavoite ja suunnitelma, kaikkien tahojen sitoutuminen tavoitteisiin, ylinjohto on mukana, selvät vastuut, luottamus, avoimuus, osallisuus, lasten, nuorten ja perheiden mukana olo. Ja aivan vastaavasti voidaan ajatella valtioneuvostolla, jonka tehtävä on laatia nämä palvelujen edellyttämät säädökset ja muu ohjaus, voimavarojen turvaaminen, tietopohjan vahvistaminen kansallisen, alueellisen ja paikallisen päätöksenteon ja seurannan tueksi, tukea sitä. Avainasioita yhteistoiminnassa on se, että kaikilla toimijoilla on yhteinen tilankuva, tavoite ja yhteinen orientaatio, voi ajatella tämän aamun ensimmäiseen puheenvuoroon, esimerkiksi lapsikäsityksestä. Kaikkien tahojen sitoutuminen tavoitteisiin, selvät vastuut ja luottamus. Eli tästä voidaan niin kuin kuoria näitä tehtäviä eri tahoille siinä, mutta kun katsotaan tätä kunta-maakunta näkökulmasta erityisesti, niin siellähän maakunnan tehtävänä on tietysti sitten nämä sote-palvelut ja sen edellytykset. Ja kunnilla on varhaiskasvatus, opetus, koulutus, nuorisopalvelut, yhdyskuntasuunnittelu ja niiden edellytykset ja terveyden edistäminen. Ja nyt tämä johtaminen, kukin johtaa sitä omaa tehtäväänsä. Maakunta ja kunta, mutta siellä on tämä leikkauspinta, jossa on ne yhdyspinnat ja rajapinnat, jossa sote ja kunta, lasten, nuorten, perheiden palveluja pitää yhteen sovittaa. Ja sotella on niitä integraatiotehtäviä, tai maakunnalla on tämän sosiaali- ja terveysintegraatio ensinnäkin, joka on enempi tämmöinen hallinnollinen integraatio on yksi, ja tämä voi toteutua tässä, jos siellä on se yksi johto ja yksi budjetti esimerkiksi. Ja alueen kuntien välinen sote-palveluiden yhteensovittaminen. Eli siellä varmistetaan tämä yhdenvertaisuus eri kuntien välillä näissä palveluissa. Ja sitten kolmanneksi, sote- ja palvelujen yhteensovittaminen kuntien lasten, nuorten ja perheiden palveluihin. Ja eli, tai ainakin osallistuminen siihen sitä, että kuka tätä koordinoi, on sitten se kysymys, jonka itse asiassa ajattelin, että se voisi olla esimerkiksi tämä kunta. Kunnan soteen järjestöjen, yritysten ja YM-tuottamien palvelujen yhteensovittaminen, johon osallistuus voisi osallistua sitten sen paikallisten palvelujen tuottaminen. Eli nämä on nyt niitä avoimia kysymyksiä, joista voi ajatella, mutta jotakin tarvitaan siihen, että nämä kaikki kolme tasoa menee siihen, että miten se, tarvitaanko siihen niin kuin erilaisia ryhmiä, erilaisia tahoja. Meillähän on kunnassa joitakin jo tähän esimerkiksi oppilas- ja opiskeluhuoltoon liittyen se ohjausryhmä, joissakin kunnissa on lapsi- ja nuorten palveluihin liittyviä ryhmiä, joka voi ottaa sitä tehtävää vastaan. Mutta tosiasiassa tämä on varmaan niitä avainasioita, jotta siellä saadaan niin kuin nämä palvelut sujumaan sitten niin kuin kitkatta ja se yhteensovitetusti asiakastasolla. Eli tässä nyt oikeastaan tarvitaan kahdenlaista näkökulmaa. Tämä vertikaalinen johtaminen, joka on hallinnollinen yhteensovittaminen, jota tapahtuu sotessa. Siinä on, ja miksi ei sitä ole myöskin sitten kunnassa. Siellä on selkeä linjavastuu ja se takaa tämmöisen tehokkaan voimavarojen käytön palvelutoiminnassa. Ja sitten eri tasojen hallinnollisten tasojen liittyminen palveluiden yhteensovittamisen. Mutta tämä horisontaalinen johtaminen, eli tämä toiminnallinen integraatio, jota kuulee myös tässä sotessa useasti mainittavan, että siihen se tuo sitten sen oikean integraation, niin se on sitä, että se palvelut, se saa, siinä muodostetaan nämä palvelut asiakasnäkökulmasta kokonaisuudeksi. Palvelun kokonaisuutta, tai sitä, miten tätä nyt halutaan sanoakin sitten, puhutaan tätä, onko se hallintokunnat rajat ylittävä yhteensovittaja yhdyspintojen johtaminen tai niin edelleen. Mutta se saa sen kokonaisuuden muodostettua sen asiakkaan näkökulmasta. Ja se on sitä toiminnallista integraatiota.
Eli hallinnon integraatio ei koskaan korvaa toiminnallista integraatiota. Hyvässä yhteistoiminnassa tarvitaan nämä molemmat. Ja nyt sitten tuon tähän sitten, mikä jo oli tuossa Marikaisen aula ainakin esityksessä, tämä lapsi- ja perhelähtöiset siltapalvelut. Tämä on yksi sellainen tapa, jo, millä tavalla jäsennetään tätä lasten palveluja, tähän, joka on itse asiassa tämä samainen kuvio tässä, joka on taitaa olla Hanne Kalmarin jostakin raportista poimittu kuvio. Eli siellä otetaan tämä tietyn tyyppisiä palvelukokonaisuuksia. Ja siinä, että varmasti nämä ryhmät nyt tässä työstää ja miettii, että minkä tyyppistä johtamista tässä tarvitaan. Tähän kouluun kiinnittyviin palveluihin, niin siinähän on paljon muitakin kuin pelkästään koulun palveluja, joka on sit, jolla on se lakisääteinen ryhmä, jossa on tämä lasten opiskeluhuollon ohjausryhmä niissä kunnissa jo. Eli tässä on yksi tapa sitten siellä paikallisella, ja miten tämä sitten kiinnittyy sinne maakuntatasolle, niin sitten nämä varmasti nähdään myöhemmin. Mutta sitten otan ihan lyhyesti tämän joitakin esimerkin siitä lasten, nuorten ja perheiden palvelujen yhteensovittava johtaminen kunnassa. Tämä on vertikaalinen näkökulma. Äsken kävin sitä horisontaalisia toimintoja, että miten ne prosessit saadaan tässä. Mutta tässä tarkastellaan nyt sitä, että miten se kuntajohtaja, tämä on kunnan näkökulmaan tehty. Tämä on vuonna 2012 valmistunut raporttimme. Siinä on iso ryhmä, oli STM, OKM, OPH ja sitten Kuntaliitto, ja oltiin tekemässä tällaista raporttia, jotka THL:ssä. Ja siellä on niin kuin ajateltu, että se yhteensovittava johtaminen, esimerkiksi ne teemat, jotka siellä johtamisessa otetaan, on varmista edellytykset palvelujen ja toiminnan johtamiselle. Yhtenäistä toimintakäytännöt, vahvista osallisuutta ja kumppanuutta, varmista toimenpiteiden tarpeiden mukaiset palvelut, valmista asiakasprosessien sujuvuus, vahvista henkilöstön yhteistyöosaamista ja hyvinvointia. Ja näistä joitakin esimerkkejä otan tuossa nyt seuraavaksi. Tämä sisältää aina tavoitteen tai teema-alueen ja tavoitteen ja sitten kysymyksiä, jotka niin kuin herättävät katsomaan sitä, että mikä se on se paikallinen ratkaisu sille tavoitteelle, koska meillä on vaikka samaan tavoitteeseen voidaan löytää alueellisesti erilaisia ratkaisumalleja. Eli esimerkiksi tässä ensimmäisessä, että kunnan toiminta- ja taloussuunnitelma on takaa riittävät voimavarat ja muut toimintaedellytykset palvelujen järjestämiseksi. Ja siellä pohditaan sitä, että mitä kunta järjestää omana kuntien vai yhteisenä yhdessä yksityisen kolmannen sektorin kanssa esimerkiksi, hyvin ajankohtaista. Palvelustrategian monialainen valmistu, miten se varmistetaan? Ja siellä sovitaan myöskin tämmöistä ehkäisevän edistävän toiminnan vahvistamiseksi. Nämä on keskinäisiä sopimuksia, johon pyritään pääsemään. Ja miten tämä monialainen johtaminen hoidetaan, on vastuuryhmä. Tai sitten se, että millä tavalla tämä tärkeä asia, että suunnittelu perustuu ajantasaiseen tietoon lasten ja perheiden terveydestä, hyvinvoinnista sekä palveluista ja kustannuksista. Ja että tämä seurantieto on kattavasti ja myös kustannuksista, myös se, että onko korjaavat ja ehkäisevät palvelut. Voidaan seurata niitäkin. Ja sitten se, että meillä on runsaasti erilaisia suunnitelmia, että miten tämmöinen eri suunnitelmien laadinnon yhteensovittaminen niin kuin tapahtuu. Ja sitten tämä lapsivaikutusten arviointi, milloin ja missä tilanteissa ja kuka sitä vastaa ja niin edelleen. Eli kaikki tämä voidaan mennä sitten aika yksityiskohtaiselle tasollekin. Ja sitten tämä yhtenäistä toimintakäytännöt. Sitten, ja minkälainen on tämä hallinnon alat ylittävää toimintaa koordinoiva ryhmän tarve? Ryhmän integroituminen osaksi kunnan päätöksentekoa ja mikä mandaatti. Miten tämäkin integroituu siihen, koska mitä ryhmää ei kannata perustaa, ellei sen hyötyjä käytetä kunnallisessa päätöksenteossa tai sitten soten päätöksenteossa. Ja sitten tämä palvelukohtaisten yhteistyön tarve. Eli tässä on sitten näitä muita näitä asioita siitä, ja tästä otan ihan tähän lopuksi. Sitten tästä kokonaisuuden johtamisesta. Oikeastaan jos katsotaan tätä johtamista kokonaisuutena, niin siellä on nämä keskeisiä asioita. Näitä tuli jo tässä aamupäivänkin aikana jo esille. Keskeistä on tämä johtamisen uudistuminen.
versus kokonaisuuden hallinta. Puhutaan sitten, että hallinnosta hallintaan ollaan siirtymässä. Ja se tarkoittaa sitten aika paljon sitä, että kun se yksi johtaja ei johda kaikkia, vaan se hallinnoi sitä myös muidenkin toimintaa. Ja tullaan kumppanuuksien johtamisen, sitoutumisen, yhteistoimintaa, yhtenäinen seuranta, tieto ja sen hyödyntäminen. Ja sitten on tämä osaamisen vahvistaminen ja ammatin koulutus. Eli johtamisosaaminen, ja tässä tämä toimenpidekeskeisyydestä kumppanuuteen. Tämä ammatillinen osaaminen, se, että onko meillä yhteinen orientaatio kaikissa koulutuksissa, yliopistot, ammattikorkeakoulut, ammatillinen oppilaitos. Yhteinen orientaatio kansallisella tasolla koulutuspolitiikassa, miksi ei myöskin lapsi- ja perhepolitiikassa. Myös toimipaikkakoulutus, eli tämä yhteinen orientaatio näissä kaikissa. Sitten on tämä tietopohjan vahvistaminen ja tietojohtamisessa, tämä tietojärjestelmien kehittäminen. Tämähän on ihan perustavaa asiaa oleva asia, jos ajatellaan tätä koko toiminnan muutosta, toiminnan seurantaa, omaa valvontaa ja kaikkea muuta. Eli on olemassa sitten tietojen keruu ja niiden analysoinnin ja jatkuvan raportoinnin ja palvelujärjestelmän kehittämisen seurannan ja ohjauksen pohja siellä. Ja sitten tässä lopuksi eräs esimerkki, nyt ei ole sotesta. Te olette varmasti kuulleet tämmöisen uutisen jossakin vaiheessa. Tätä on ollut varmaan parikin kertaa uutisoitu. Suomen pisin maantietunneli valmistui 5 vuotta etuajassa. Myös rahoitussuunnitelma alittuu lähes 1 000 000 eurolla. Ja tämä jotenkin on jäänyt minun mieleeni pyörimään. Tämä ajatus, siellä löysin tämmöisen allianssimallin. Joo. Malli perustuu tilaajan, suunnittelijan ja rakentajan tiiviseen yhteistyöhön aina suunnitteluvaiheesta alkaen. Projektin hallinta on mietitty siten, että yhteys toimijoiden välillä säilyy, eikä tule tietokatkoksia. Kaikki toimijat ovat tietoisia, missä mennään kustannuksissa ja aikataulussa. Keskitytään ongelmien ratkaisemiseen, ei syyllisten etsimiseen. Tässä pyritään siihen, että osasuorituksen sijaan kaikki tähtäävät koko suorituksen onnistumiseen. Sopimusmallissa kaikki osapuolet pärjäävät parhaiten, kun koko projekti onnistuu. Mallissa riskit, vastuut jaetaan toimijoiden kesken, myös säästöt ja budjettiylitykset tasataan. Ja jos ajatellaan tämän, mitä tutkimus sanoo, niin tulevaisuuden tarkastelun fokus on palveluiden kokonaisuudessa, ei yksittäisessä palvelussa, se oli tuossa äsken. Tavoitteet ja suunnittelu ja päätöksenteko tehdään yhdessä, se oli tuossa äsken. Toimintaan yhteisten päämäärien tavoitteeseen mukaisessa, ok. On yhteisiä rakenteita ja sitoumuksia varmaankin. Yhteinen budjetti ja rahoitus ja voimavarat, henkilöstöjohtaminen, tätäkin oli siellä. Selkeä mandaatti saatu kansallisella tasolla siellä on, ja organisaation, mutta tässä tämä, mikä tässä on kaikkein kiinnostavinta, niin jatkossa organisaatiot ja yksiköt menettävät osan autonomisuudestaan, kun tekevät suunnitelmia tämmöisissä yhteensovitetuissa palveluissa. Se on sisäistä jotenkin sääntelyä. Ja organisaatiolle tätä kautta muodostuu uusi identiteetti. Ja tämä edellyttää hyvää kokonaisuuden hallintaa. Kiitos. Kiitos Marja-Leena. Pääsimme hieman myöhään aloittamaan ja on varmaan kohtuullista, että jos tässä vaiheessa kuitenkin olisi yhteen rapsakkaan kysymykseen mahdollisuus ja sen jälkeen kun olemme kuunnelleet maakuntien puheenvuorot, niin voidaan osoittaa myöskin sitten tarvittaessa Marja-Leenalle lisäkysymyksiä. Mutta kuka haluaisi teistä ammattilaista käyttää tilaisuuden kysymyksen esittämiseen? Tämä yhteensovittaman johtamisen teema on kyllä niin haasteellinen teema ja edellyttää totisesti myöskin ammattilaisilta niin uudenlaisia taitoja. Tästä yksi puheenvuoro. Kiitos analyysistä. Minua jäi kiinnostamaan kysymys henkilökuntarakenteesta taikka henkilökunnan määrästä, että tässä on hyvin monenlaista johtajuutta ja
yhteyshenkilöitä ja näille, että millä tavalla nykyiset voimavarat suhtautuvat siihen, mitä tämä järjestelmä tarkoittaa? Tarkoitan ihan henkilöstön määrän osalta. Tarvitaanko paljon lisää johtajia ja tiimejä ja näille? No, tähän varmaan osaa paremmin arvioida melkein tuolla käytännön tai ne seuraavat kentän puheenvuoron pitäjät, mutta itse kun näen tässä, että tässä lähdetään liikkeelle niistä olemassa olevista voimavaroista, niitä kehittämällä, niitä kouluttamalla ja eteenpäin viemällä. Että tässä ei ole ajateltu ainakaan tässä mallissa, jota olemme vieneet eteenpäin, että tässä tähän lisättäisiin voimavaroja. Mutta koulutusta tarvitaan, tai uutta orientaatio- ja toimintakulttuurin muutosta, mistä jo puhuttiinkin edellisessä puheenvuorossa. Kiitos, Marja-Leena.